Tällä videolla vähän erottelen, että minkälaiset asiat kuuluu niin sanotusti terveeseen parisuhteeseen, mitkä menee epäterveen parisuhteen puolelle ja mitkä taas sit kertoo jo siitä, että suhteessa on oikeasti niin kuin kaltoinkohtelua tai traumakemiaa. Ja nämä ei nyt ole mitenkään aina yksiselitteisiä asioita, ja siksi mun mielestä tätäkin kannattaa katsoa vähän niin kuin spektrumilla, että tämä ei ole pelkästään check, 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 vaikka toki on niin kuin tosi tärkeää, että me voidaan jostain merkeistä vähän niin kuin löytää sitä reflektiopintaa, että hetkinen, onko tämä niin kuin normaalia vai ei. Koska varsinkin kaltoin kohtelua tapahtuvassa suhteessa, jossa tapahtuu kaltoinkohtelua, noin suomen kieli, niin tosi helposti voi sumentua semmoinen, että mikä on normaalia, mitä kuuluu kestää ja mitä ei kuulu kestää, niin toivottavasti tällä videolla pystyn vähän sitä erottelukykyä tuomaan. Moni myös epäterveen suhteen jälkeen miettii, että minkälaisia ne terveet suhteet sitten on, että onko ne jotenkin täydellisiä, riidelläänkö siellä koskaan tai mitään, niin toivottavasti pystyn myös jotenkin tuomaan sellaista inhimillistä näkökulmaa siihen, että mitä ne terveet suhteet sitten on. Lähdetään nyt alkuun siitä, että terve, normaali suhde. No, siellä on avointa kommunikaatiota ja kommunikaatio olisi sillä lailla lempeän suoraa. En tarkoita, että pitää tykittää jotain raakoja totuuksia, mutta että siellä on niin kuin tilaa ja joustavuutta siinä, että me voidaan keskustella aika avoimesti ja vapaasti. Uskalletaan kertoa, mikä on meille ok, mikä ei ole, mitä mä ajattelen, mitä mä tunnen, eli tällä alueella ei ole sellaisia tiettyjä latauksia ja jännitteitä, että noita aiheita pitää välttää. Tätä mä en uskalla sanoa, vaan voit niin kuin vapaasti tuoda keskusteluun monenlaisia aiheita. Ja tästä päästään myös seuraavaan kohtaan, että terveessä suhteessa myös vaikeista aiheista on turvallista keskustella. Tämä on oikeasti ihan mega tärkeä juttu, että sellaisetkin aiheet, joissa te saattaa olla vaikka eri näkemyksiä tai eri mielipiteitä, niin keskustelu niistä valtaosan ajasta on kunnioittavaa ja turvallista. Miksi mä sanoin valtaosan ajasta korostetusti, niin etten loisi sellaista kuvaa, että terveissä suhteissa ollaan joka hetki vaan ja ainoastaan niin kuin sen. Ei, se ei ole niin kuin taas inhimillistä, että kyllä terveissäkin suhteissa saatetaan riidellä ja kivahtaa ja joskus sanoa toisella tavalla, mitä ehkä tarkoitetaan tai tahdotaan, mutta tulee se korjaaminen. Silloin sovitaan, pyydetään anteeksi, selkeytetään ja se niin kuin tekee siitä myös riitelystä turvallista, että riidat ei pääty joko johonkin massiiviseen erolla uhkailuun, tai riidat ei tarkoita sitä, että nyt tämä asia vaan lakastaan maton alle vuosiksi. Ne ei jää niin kuin kerryttää sinne sellaista kuonaa jotenkin. No, normaalissa terveessä suhteessa on luottamusta. Luottamus ei turhaan sanota, että se on pohja suhteelle, koska vaan silloin, kun me luotetaan, me pystytään aidosti olemaan omia itsejämme ja niin kuin syventää sitä suhdetta ja olla haavoittuvaisia, olla toiselle jotenkin emotionaalisesti auki. Ja tietysti on tosi monia syitä, miksi luottamus saattaa olla vaikeaa. Voi olla, että meillä on luottamushaasteita ehkä omasta menneisyydestä johtuen. Voi olla, että taas suhteessa on jotain alueita, että miksi luottamus on vaikka hankalaa. Ja olisi tietysti aina kauhean tärkeää, että jos näin on, niin niistä pääsisi puhua ja pääsisi selkeyttää sitä. Mutta tämä luottamus on niin iso jotenkin katto, että siihen kuuluu myös se, että me ollaan riittävällä tasolla sovittu myös ne
mihin me ollaan tässä suhteessa sitouduttu ja mihin ei? Mitä se tarkoittaa, että me ollaan tämän suhteen puolella? Luottamuksen kanssa käsikkäin todellakin kulkee just tämä avoin kommunikaatio, ylipäätänsä semmoinen emotionaalinen läpinäkyvyys ja semmoinen tietty terve saatavilla olo, että me voidaan luottaa, että toi kumppani on niin kuin kohtuullisessa ajassa mulle saatavilla, jos mus nousee vaikka joku hätä tai näin, että me ollaan tässä yhdessä. Me ollaan yhdessä luomassa tätä suhdetta ja yhdessä me ollaan enemmän kuin, niin kuin kaksi yksilöä. Voisi ottaa tähän monia muitakin juttuja, mitkä kuuluu sen turvalliseen, terveeseen, normaaliin, mitä sanaa nyt halukohan käyttää, parisuhteeseen, mutta mennään vähän eteenpäin. Ja tässä kohtaa haluan vielä muistaa sanoa, että harvoin tällaiset suhteet vaan syntyy itsestään. Mahtavaa, jos näin. Mä sanoisin kuitenkin enempi, että terve suhde rakennetaan ja luodaan yhdessä. Ja on, niin kun, on ihmisiä, keiden kanssa meidän on se helpompaa tehdä. On ihmisiä, keiden kanssa tällaisen suhteen luominen yhdessä voi olla tosi vaikeaa tai jopa mahdotonta. Mutta on tosi niin kun tärkeä tietää, että harvoin ne vaan laskeutuu taivaasta, vaan tämmöinen turvallinen, hyvä, normaali suhde, niin se luodaan. Ja siinä voi olla tiettyjä kipupisteitä matkalla, jotka ei niin kuin automaattisesti tarkoita sitä, että no niin, suhde on ei toimiva. No, taas sitten, milloin me puhutaan niin kuin epäterveestä suhteesta? No, epäterveessä suhteessa kommunikaatio ei toimi, ja siihen voi olla monia syitä. Voi olla, että siellä on niin sanotusti liikaa sellaista, mitä ei tule kommunikoiduksi. Eli siellä alkaa elää oletukset, siellä alkaa elää väärinkäsitykset, siellä alkaa elää turvattomuus sitä kautta, että me ei oikein niin kuin tiedetä, että mitä susta tapahtuu, mitä musta tapahtuu. Se on niin kuin avointa se, että mitä sä toivot, mitä sä tarvit, mitä sä tunnet. Ja tämä on harvoin jotenkin tarkoituksellista. Joskus toki voi olla, että me niin kuin pidätetään informaatiota myös tarkoituksellisesti, mutta usein tämä johtuu ihan meidän omista peloista ja defensseistä ja esteistä. Ja nyt vielä tosi tärkeä sanoa, että avoin kommunikaatio ei tarkoita kaiken jakamista. Ihan kaikkea ei ole tarkoituksenmukaista välttämättä jakaa suhteessa. Mutta että meillä olisi semmoinen riittävä, että jos jokin asia koskentaa oikeasti meidän suhdetta, niin me ollaan vastuullisia viestiä siitä avoimesti ja toista kunnioittain. Eli epäterveessä suhteessa kommunikaatio on hyhmäistä, siellä on asioita, jotka jää sanomatta, asioita, jotka on latautuneita, ja sitä kautta usein siitä vuorovaikutuksestakin alkaa tulla vähän turvatonta. Sinne voi liittyä just sitä, että konflikteja joko vältellään hinnalla millä hyvänsä, josta seuraa paradoksi, konflikti, eli se, että asioita ei kommunikoida, ajaakin konfliktiin. Tai sitten voi olla, että se riitely on sellaista epärakentavaa, eli siellä mennään helposti syyttelyasetelmiin, vaaditaan toiselta muutosta, ei ehkä huomata omaa osuutta, saatetaan mennä henkilökohtaisuuksiin ja se riitely saattaa olla niin kuin, se on niin kuin huonoa käytöstä, huonoa kommunikaatiota. Ja usein tämä johtuu taitamattomuudesta, siis usein, ei aina, mutta usein tämä johtuu taitamattomuudesta, usein tämä johtuu siitä, että me ei olla nähty kauhean tervettä mallia itsekään, me ei olla kontaktissa itsekään meidän tunteisiin, tarpeisiin, niin edelleen. Ja usein myös näihin epäterveisiin suhteisiin niin voi liittyä, että jollain tavoin tunteet tulee ehkä mitätöidyksi, tai siellä on niin kuin kapea alue sille, että mitä tässä voi tuoda näkyviin ja mitä ei.
Ja tietysti jos ajatellaan, että miltä se tuntuu sit olla tällaisessa suhteessa, no se tuntuu varmasti ahdistavalta. Ja mä haluaisin ajatella, että monissa tapauksissa epätervettä suhdetta on mahdollista työstää kohti tervettä, jos kummatkin tahtoo, jos kummatkin vilpittömästi siihen sitoutuu ja harjoittelee, niin on todella mahdollista harjoitella tekee siitä vuorovaikutuksesta turvallisempaa, on mahdollista luoda turvaa siellä suhteen sisällä. Mutta jos sitten me puhutaan suhteesta, joka on jo niin kuin kaltoinkohtelun puolella, niin silloin mä vähän niin kuin peruuttaisin enempi taaksepäin ja aika niin kuin napakan jämäkästi sanoisinkin, että on varsin epätodennäköistä, että tätä saadaan korjattua. Varsinkin jos toisella osapuolella on vahvoja narsistisia piirteitä, niin vaikka pariterapiat tai muut, niin ne ei välttämättä ole ollenkaan viisain vaihtoehto. Ne saattaa jopa valitettavasti pahentaa tilannetta. Mitä sitten kuuluu tällaiseen kaltoinkohtelevaan suhteeseen tai traumakemian suhteeseen? No, silloin jo ihan selkeää, että siellä ei ole luottamusta. Siellä ollaan aika usein niin kuin varsin peloissaan, että milloin tulee seuraava pettymys, milloin tulee seuraava valhe, milloin tulee seuraava kaltoinkohtelu, on se sitten henkistä väkivaltaa tai fyysistä väkivaltaa tai taloudellista väkivaltaa tai mitä hyvänsä, mutta kaltoinkohtelevassa suhteessa siellä on se väkivallan aspekti mukana, joka tuo sinne epäluottamusta ja turvattomuutta. Nämä on haastavia, koska me ei pystytä niin kuin koskettamaan, me ei pystytä ottaa tällaista kaltoinkohtelupalloa ja selkeästi nimetä, että tässä tätä tapahtuu. Plus se on ihmiselle itselleen psyykkisesti aika vaativaa edes myöntää, että mun suhde, niin siellä tapahtuu kaltoinkohtelua. Se on oikeasti tosi vaativaa. Ja se on tosi vaativaa myös ammattilaisen näkökulmasta, varsinkin niin kuin, jos ei ole tilannetta kuullut tarkemmin, niin todeta, että missä ne rajapinnat menee, että mikä on kaltoinkohtelua ja mikä on vaan jotenkin niin kuin huonoa vuorovaikutusta. Se ei ole aina yksiselitteistä. Toki silloin, jos siellä on väkivaltaa, alistamista tai muuta, niin silloin se on helpompi pinpointata, että hei, tämä ei ole hyvä. No, se mikä kuuluu sitten näihin kaltoinkohtelusuhteisiin on se, että ne ei ole koskaan tasavertaisia. Toinen pitää siellä valtaa. Ja tätäkin voi olla vaikea havaita, koska sekin tapahtuu usein hienovaraisilla tavoilla. Kaltoinkohtelusuhteessa siellä on lähes poikkeuksetta myös manipulaatiota, tätä sumutusilmiötä, joka nyt saa sen uhrin epäilemään itseään ja sitä omaa todellisuutta, sitä omaa kokemusta. Ja tämä sumutus on vaativa ilmiö, mulla on siitä muutama video täällä IG:ssä ja myös YouTubessa, niin ne voi käydä katsoa erikseen, jos haluaa oppia ymmärtää lisää sitä, että mitä siinä sumutuksessa tapahtuu lyhykäisyydessään. Se on sun kokemuksen mitätöintiä ja sen jotenkin niin kuin harhauttamista vääräksi. Ja sumutus on oikeastaan just sitä, että ihminen välttää itse ottamasta vastuuta. Ja näissä kaltoinkohtelusuhteissa nimenomaan se vallankäyttäjä on se, joka sitä vastuuta välttää siitä tasavertaisesta vuorovaikutuksesta. Kaltoinkohtelusuhteissa on usein sellaista epävakaata ilmapiiriä ja siellä monesti toistuu joku tietty kehä tai kaava. Siitä puhuin tuolla traumakiintymysvideolla enempi, että minkälainen kehä siellä tyypillisesti toistuu. Ja tämä on nyt osa sitä sumutusta, joka sekoittaa sitä päätä, koska siellä on välillä sitä rakkauspommitusta ja välillä siellä on sitä lupailua ja välillä siellä on niitä ikään kuin oikeita sanoja. Kaltoinkohtelusuhde on myös sellainen, että sillä kaltoinkohtelulla on tapana pahentua. Voi olla, että tulee hetkittäin niitä
muka parempia vaiheita, jolloin on usein se hyvittelyvaihe meneillään, mutta sillä on niin kuin tapana pahentua ja se on hyvin kroonista. Siihen ei oikein näytä terapiat tai muut auttavan. En sano tätä ehdottomana totuutena, mutta yritän havainnollistaa tällä sitä, että ihminen, joka on kaltoinkohtelija, niin saattaa hyvinkin sujuvasti ihan oikeasti niin kuin esittää mahdollisesti itselleenkin muutosta, mutta tässä kohtaa meidän pitää katsoa niitä tekoja, ei sanoja. Eli kaltoinkohtelusuhteissa on aina sitä vallan väärinkäyttöä, jonkin asteista väkivaltaa, sumutusta, manipulointia, mitäs vielä? Tätä niin kuin pakonomaista kaavamaisuutta ja nimenomaan toisen itsetunnon hidasta, usein hidasta murskaamista. Toivottavasti tämä video toi vähän selkeyttä näiden raja-aitojen välille. Ja vinkkaan vielä inhimillinen itsetuntemus kuukausiryhmästä, jossa löytyy useita videoita läheisriippuvuudesta toipumisen tueksi, kiintymyssuhteista ja nyt myös näistä traumakemia-ilmiöistä. Seuraava webinaari on tammikuun alussa, jossa käsitellään traumakemia-suhteista toipumista ja irtaantumista. Tämä on kuukausisenyyteen. Pääset tutustumaan www.inhimillinenitsetuntemus.fi tai sitten tuolta mun bion linkistä.